No niin, piti ottaa ihan videolle, kun niin autossa on matkamittarissa 290 000 ja se kohta vaihtuu, että on nyt monta ysiä siinä ja siitä tulee sitten 200 300 000. Nyt on kattokaapa, nyt on jo 999 ja 8 on siinä viimeisenä ja on jo nuo toiset on melkein jo kääntynyt ihan tuolla reunassa, että ne lähti jo vähän niinku etuaikaan. Ja nyt on kaikki on ysejä siinä näkyy on täynnä, pitää tuota nopeutta vähän puolta, niin näkyy, että tuo viimeinen numerokin on tuossa, niin että ihan ne kaikki kääntyy kerralla siihen 300 tai 310 000, että nyt lähtee menemään. Kaikki menee, auton takana on pakko ajaa, kuten etteikö se, mutta auton takana, että kaikki numerot samalla vaihtuu tuossa, niin tässä Iastilla tulee, niin toi vielä vähän käännetään tuosta vähän vauhtia, niin vaihtuu nopsempaa. Ei ole vielä pyörähtänyt, nyt on ihan koska vain pyörähtää, kaikki. Saako, meniköhän jummiin? Meniköhän ne muuten jummiin nuo numerot, koska katsotko ei käänny mihinkään. Nyt lähti! Nyt vaihtuu! Ai kauja! On kaikki vaihtu kerralla, että nyt aivan uskomaton näkyy. Ne on nollia. Käsittämätöntä. Mahtavasti meni tuo. On kyllä hieno.